Pikku, se on tuo johon rannassa. Joo, kato. Ui. Kunnon koukkuleuka. Valmiina. Otetaan nopeasti sitten. On siinä. Yes. Uhuu! Onhan se jumalauta. Saa! Hyrveä boss. Ei oo. Ei se ihan 20. On. Huhhuh. No ei se kaukanakaan kyllä ole. On se yli. Hyvän näköinen, kun se haukoo suutaankin. Joo, ja se